Outo kumppani. Syyskuun iltana pysähtyi saarenkyläläinen lukiolaispoika lenkillä ollessaan Ounasjoen rantatörmällä sijaitsevan vanhan heinäladon seinustalle hengähtämään. Hän kurkisti uteliaisuuttaan latoon sisälle. Mitään ei näkynyt. Lato oli tyhjä. Mutta kun poika oli kääntymässä ladolta jatkaakseen matkaa, hän kuuli jonkun sanovan, nytpä ollaan kahdestaan. Poika säikähti ja lähti juoksemaan kotiin päin, minkä kintuista pääsi. Lähellä kotipihaa poika kuuli äänen sanovan, tultiinpa lujaa. Kotona poika sai selittää henkihieverissä tapahtunutta iltalenkkiään. Kallolan kummittelu. Elettiin vuotta 1896, kun Kallolan kylästä alkoi kuulua kummia. Siellä henkimaailma rupesi esiintymään. Joulun jälkeen sanottuna vuonna olivat erään talon tyttäret illan hämärissä kotipirtissään kehräämässä. Vanhempi väki oli mennyt naapuriin iltaa istumaan, ja talon eläkevanhus piti sängyssään myriäisiä. Eipä ollakaan, kun toisen neitosen rukki ei tahtonut pysyä paikallaan, vaan liikahteli hiljalleen silloin tällöin. Mitä sie miun rukista tyrkit? Neitonen sanoi sisarelleen. Sisar ihmettelemään, mitä toinen tarkoitti, kun hän ei ollut edes sormellaan siskonsa rukkia koskettanut. Kehräsivät taas jonkun aikaa, mutta rukin liikkuminen jatkui. Nyt tytöt tarkemmin katsottuaan havaitsivat lyhyen lattialankun, jonka päällä rukin jalka oli. Lankku näytti kohoavan aika ajoin jonkun tuuman ja painuvan taas takaisin paikalleen. Tytöt kertoivat tapauksen vanhemmilleen, jotka pitivät sitä jonnin joutavana juttuna. Siihen asia jäi sinä iltana. Mutta kun väki seuraavana iltana taas oli ilta-askareilla, niin suunnilleen samalla kellonlyönnillä, siinä neljän aikoihin, alkoi siltapalkki osoittaa elonmerkkejä kohoamalla noin 10 senttimetriä ylös ja putoamalla heti taas lojahtaen paikalleen. Tuvassa sattui olemaan pari naapuria talon väen lisäksi, ja ihmetellen ja oudosta ilmestyksestä peloissaan he katselivat siltapalkin liikettä, jota jatkui parin tunnin ajan. Tieto tästä oudosta tapauksesta levisi nopeasti ympäri kylää ja naapurikyliinkin, niin että joka ilta talon tupa täyttyi katselijoista ja piha oli täynnä kauempaa tulleiden hevosia. Siltapalkki aloitti hyppäämisensä aina iltaisin siinä neljän aikoihin ensi alussa, mutta myöhemmin aika viivästyi joskus 6-7 saakka. Hyppäämistä kesti kerrallaan parisen tuntia. Monesti uteliaat katsojat joutuivat pettymään, kun siltapalkki ei joka ilta hypännytkään, vaan oli kauniisti paikallaan. Talon väkikin siirtyi yön ajaksi naapuritaloon nukkumaan. Ainoastaan eläkevaari nukkui tuvassa sängyssään. Hän yritti lopettaa palkin hyppäämistä lyömällä sen molemmista päistä nauloilla kiinni alushirsiin. Mutta kun hyppäämisaika tuli, naulat eivät pitäneet, vaan palkki hyppäsi kuten ennenkin. Pantiinpa palkin päälle raskaita painoja, mutta yhä ylemmäksi se kohosi. Veden emännän karja. Äitini lähti kerran aamuvarhaisella melomaan Merkkolan niemestä Toraluhtaan ongelle.
Kumpuniemen hietikolla hän havaitsi komean lauman punakirjavia lehmiä. Hän mietti, kenenkähän lehmät olivat olleet yötä metsässä. Olivat niin outoja, ettei lähitaloissa pitäisi semmoisia ollakaan. Hän meloi lähemmäs ja ajatteli käydä katsomassa. Silloin yhtäkkiä alkoi järvestä kuulua kutsunta. Huitukirjo, huitukarjo, huitumaatumansikkini, joko lie kirjo kimppa, haluna vesikokohon, sirkkuseinehen sidottu. Koko karja hyökkäsi suoraan hiekalta järveen ja sinne katosi. Vain kuplat pinnalla poreilivat. Maironiemen kummitus. Eräänä iltana valojen sammuttua Laurinmäen talossa alkoi uunin päällä kuivumassa olleita päreitä lennellä yli kattoorren lattialle. Kohta kuului pimeässä tuvassa jysähdys. Sytytettiin valot ja lattialla oli 3 litran öljypullo, jota tavallisesti säilytettiin eteisessä. Huomattavaa oli, että tuvan ovi oli säpissä. Pantiin öljypullo tuvan nurkkaan ja sammutettiin taas lamput. Jälleen kuului jysäys. Nyt oli lattialle ilmestynyt 3 paatta, 3 suurehkoa kiveä. Miehet ottivat ne, kantoivat ulos ja hautasivat noin 1,5 metrin syvyyteen, tulivat tupaan, sammuttivat valot ja kävivät nukkumaan. Jälleen jysähdys. Ja samat kivet olivat ilmestyneet lattialle läpi säpissä olevien ovien. Ylösnousemus. Torniolainen Isometsän Janne kertoi nähneensä unta, että oli kaunis alkukesän aamu. Ulkoa kantautui musiikkia. Janne meni alusvaatteisillaan pihalle katsomaan, mistä kuului tämä ihmeellisen kaunis musiikki. Hän näki taivaan auenneen, ja sieltä se musiikki kantautui. Samalla hän huomasi, että yksi ja toinen kyläläinen nousi taivaan aukkoa kohti. Sinne nousi monta uskovaista tuttua. Kunnarin Kerttu, Alaviukola Riitta ja nyt ei kyllä Jannelle käy hyvin. Uskovaisena miehenä hän ajatteli seistessään edelleen maan päällä. Hyvänen aika. Enkö minä pääsekään taivaaseen? Mutta sitten hän tunsi, että hänenkin jalkansa alkoivat kohota ja hän nousi kohti taivasta. Hänen sydämensä täyttyi ilolla. Oudot vieraat. Oli syystalvi ja maassa ensi lumi. Reellä jo ajettiin. Silloin eräänä iltapäivänä ajoi majataloon matkamiehiä. Isoääninen kyytikello helisi reen aisassa. Hallava sudennahka oli reen perässä. Reessä istui 2 herraa, turkki yllään, kyytimies edessä. Majatalon isäntäväki oli useiden muiden kanssa vierashuoneessa, jonka peräikkunan editse tietaloon kulki,
Ja he näkivät ja kuulivat selvästi, kuinka tulijat ajoivat pihaan. Nähtyään tulijat kiiruhtivat talon vierashuoneessa olijat pois, jotta vieraat pääsisivät sinne rauhassa. Kun he poistuivat porstuassa, olivat matkustajat jo ehtineet ulkoportaiden eteen, missä kyytimies parhaillaan vyyhtesi ohjaksia kokoon ja päästeli hevosia valjaista. Vieraat nousivat reestä vällyjen alta. Hevonen pudisti itseään niin kuin se tavallisesti ajon jälkeen tekee, ja kello kilisi entistä enemmän. Mutta kun vieraita ei ruvennut näkymään eikä kuulumaan, katsottiin ikkunoista ja mentiin uloskin tähyilemään, mutta matkustajista ei näkynyt jälkeäkään. He olivat hävinneet kuin vesikuumille kiville. Talosta ei päässyt maantielle kuin yhtä ainoaa tietä, eikä tiellä näkynyt liikettä, eikä lumessa tuoreita jälkiä. Jäätiin täydellisesti siihen uskoon, että kysymyksessä täytyi olla kummitukset. Haltian lupaus aarteesta. Kuralanlahden Piiskarinniemen pelloilla on aarre. Tyyninä kesäöinä aarteen sijaintialueelta on nähty liekin nousevan. Tämän aarteen saa se, jolle haltija sen unessa ilmoittaa. Mutta unessa mainitut ehdot on täytettävä. Kerran haltija ilmestyi eräälle tytölle ja kehotti häntä noutamaan aarteen heti herättyään. Tytön oli lähdettävä kenellekään mitään sanomatta ja seurattava pellolla tapaamaansa mustaa kissaa. Hän ei saanut katsoa taakseen, kuuluipa mitä tahansa. Tyttö heräsi unesta yöllä ja lähti. Pellon laidassa hän näki mustan kissan, joka lähti kulkemaan sen poikki. Tyttö alkoi seurata kissaa, mutta kohta takaa kuului sipinää ja rapinaa. Tyttö vain seurasi kissaa. Kohta takaa kuului hiljaista puhetta. Otetaan kiinni, otetaan kiinni. Tyttö vain katsoi edessään kulkevaa kissaa. Mutta kun takaa alkoi kuulua juoksuaskeleita, tyttö säikähti ja katsoi taakseen. Silloin katosi kissa ja tyttö jäi yksin. Hän joutui palaamaan takaisin tyhjin toimin. Selkämaan kummitus. Kerran olivat muutamat marjamiehet eksyksissä sattuneet joutumaan Selkämaan saunaan. He olivat virittäneet pesään tulen ja asettuneet saunaan yöksi levähtämään. Mutta yöllä saunan ovi aukesi itsestään monta kertaa ja katolta kuului kolinaa. Mäsyneet marjamiehet eivät lähteneet pois saunasta, vaan sanoivat, tulkoon vaikka itse Selkämaan ukko, niin tästä ei nyt liikuta pois. Mutta silloin saunan kiuas rämähti rikki ja kivet ja kuumat kekäleet lentelivät ympäri saunaa. Sauna tuli aivan täyteen harmaata tomua. Silloin marjamiesten rohkeus petti, ja he syöksyivät ulos ja lähtivät väsyneinä taivaltamaan metsään. Selkämaan kummitus oli sellainen, ettei se sietänyt ketään vieraita asukkaita saunassa. Ankara haltija. Juvalaisessa hovissa kerrotaan haltijan, eli tontun, pitäneen muinoin kovaa komentoa. Talon tapoja piti noudattaa tarkoin, sillä muutoin haltija suuttui silmittömästi. Joka ilta piti kyökin olla siinä kunnossa kuin talon vanha rouva vaati.
Astiat piti kaikki puhdistaa ja panna määrä paikalle, koska muuten haltija yöllä heitti kaikki nurkkaan palasiksi. Kerran oli hovissa isot juhlat ja paljon vieraita koolla. Iltaruoka syötiin myöhään yöllä. Palvelijat väsyivät, eivätkä jaksaneet puhdistaa astioita. Mutta tuskin olivat kerinneet kyökkikamariin levolle ruveta, kun haltija tulla ruski lukittujen ovien läpi kyökkiin. Ja löi kaikki pesemättömät posliinit, lasit, padat ja vaskiastiat nurkkaan palasiksi. Lähtiessään se vielä potkaisi kyökkikamarin oven auki. Näin se teki aina huolimattomuutta tavatessaan. Rahakätkö. Kerran eräs mies kätki rahojaan ja toinen joutui salaa kuulemaan, kun hän kaivoi maahan kuopan, heitti rahansa sinne ja sanoi, ettei niitä pidä saada pois sieltä ennen kuin kukolla kynnetään ja kanalla äästetään. Mies peitti kuopan ja lähti pois. Toinen, joka oli kuunnellut puun takana, meni ja kaivoi kuopan auki ja arveli ottavansa rahat. Hän ei saanut kuitenkaan millään nousemaan sitä puuämpäriä, jossa rahat olivat. Mitä enemmän hän nosti, sitä syvemmälle ämpäri vajosi. Kun hän huomasi yrityksen turhaksi, hän loi kuopan umpeen ja lähti pois. Seuraavana päivänä mies tuli uudelleen. Otti lapiolla sammalta pois kuopan läheltä, käänsi lapiolla paikan ja meni pois. Kotonaan hän teki kukolle pienet länget ja pienen auran ja kanalle äkeen. Seuraavana päivänä hän taas meni ja kynti kukolla maan, äästi kanalla ja kaivoi taas aarrekuopan auki. Kun ämpäri tuli näkyviin, hän otti ämpärin sangasta kiinni ja sanoi, että nyt on kukolla kynnetty ja kanalla äästetty. Ja ämpäri nousi kuin itsestään kuopasta. Harmaapartainen haltija. Helsinkiläinen toimitusjohtaja oli vierailulla tuttava perheensä luona Muoniossa. Yöksi hän pystytti talon poikien kanssa teltan lautavajaan ja meni illalla poikien kanssa telttaan nukkumaan. Yöllä mies heräsi ja näki ihmeekseen teltassa nukkuvien jalkopäässä puolimetrisen harmaapukuisen ja harmaapartaisen miehen. Hän nipisteli itseään ja varmistui siitä, ettei hän erehtynyt. Hän herätti vieressä nukkuvan pojan, mutta tämä ei nähnyt mitään. Näky oli hävinnyt jo häneltäkin. Aamulla asiaa ihmeteltiin. Myöhemmin hän sai kuulla nukkuneensa haltijan polun päällä. Kotiin tulo. Pari vuotta sitten olivat vanhempani käymässä Ruotsissa. Tiesin heidän paluiltansa ja odottelin, että he soittaisivat parin kilometrin päässä olevalta linja-autoasemalta tytärtäni hakemaan heidät pikkuautolla kotiin. Yhtäkkiä kuulin äitini juoksuaskeleita omakotitalomme yläkerrasta, jossa vanhempani asuvat. Ihmettelin, miten he olivat voineet tulla kävellen kotiin, ja ajoin juuri lähteä katsomaan heitä. Silloin soi puhelin, ja askeleet kuuluivat yhä. Kun vastasin puhelimeen, askeleet lakkasivat.
Äitini soitti linja-autoasemalta, että nyt heidät saisi hakea. Tilaa puuvanhukselle. Sodan kyläläinen mies oli syyskuussa Sattasvaaran kaidassa kalastelemassa. Hänet yllätti hämärä ja hän päätti yöpyä laavulla. Mies rakensi kuusenhavuista asentopaikan ja kaatoi pari honkaa tulentekotarpeeksi. Hän pani maata ja heräsi siihen, kun joku sanoi: "Siirry siitä pois. Vanhus panee maata." Hän vähän ihmetteli ääntä, mutta jatkoi nukkumista. Hetken kuluttua sama ääni hoputti: "Nyt on kiire. Vanhus ei enää odota." Mies nousi ja rupesi tutkimaan ympäristöä. Kun hän oli kävellyt asentopaikalta muutamia kymmeniä metrejä sivuun, tuulenpuuska kaataa rojautti vanhan suuren petäjän makuupaikan päälle. Villiintynyt porolauma. Kemiläinen pariskunta käveli Inarin Pielpajärven autiolle erämaakirkolle valoisana kesäyönä. He aukaisivat oven ja astuivat sisään kirkkoon. Oven he jättivät auki. Kierreltyään kirkossa he tutkivat myös sakastin. Yhtäkkiä kirkon ovet paiskautuivat kiinni, vaikka oli täysin tyyni kesäyö. Hämmentyneenä he tulivat kirkosta ulos. Paluumatkalla pariskunta istahti polun reunalla olevan kiven päälle syömään eväitään. Silloin alkoi tanner tömistä heidän selkänsä takana. Tuntui kuin ainakin 1000 poroa tolvaisi rinnettä alas. Pariskunta hyppäsi ylös lähteäkseen karkuun villiintynyttä porotokkaa, mutta mitään ei näkynyt. Tokka paineli heidän lävitseen ja ohitseen. Sitten taas erämaan hiljaisuus levisi ympärille. Valoisa tyyni kesäyö ja outo salaperäinen tunnelma. Outo saunoja. Lappilainen kuvataiteilija oli vuokranut Simosta maalaistalon. Hänen luokseen poikkesi Lapin matkalla kahville pari tuttua kaveria, kirjailija ja taidemaalari. Taiteilija lämmitti saunan ja he ottivat kelpo löylyt.
Ensimmäiseksi tuli ulos jäähylle kirjailija, sitten taiteilija, joka yritti istua samalle penkille seinän viereen. Molemmat kuulivat ihmeekseen jonkun sanovan. Älä tule siihen. Minä istun jo tässä. Taidemaalari oli jäänyt saunaan. Vastan läiskeistä päätellen, saunassa oli kokonainen porukka kylpijöitä. Sitten taidemaalari tuli punaisena ulos. Toiset ihmettelivät kovia löylyjä. Kun lähditte lauthilta, sinne ilmaantui pieni labina ja läiskimään saunavastalla. Minä yritin ajaa sen ulos lisäämällä löylyä ja läiskin kilpaa, minkä nahkani kesti. Mutta häviölle minä jäin. Sinne lauteille se outo löylymies jäi. Kalmiston harakat. Hei, kato, Mika. Syyspäivänä meitä oli usean pojan porukka kulkemassa lappalaisten vanhan hautausmaan läpi Kittilän Kelon tekemän järven rannalla. Yksi pojista alkoi terävällä kepillä kaivella pehmeää hiekkaista maata nähdäkseen, tulisiko sieltä näkyviin vainajien luita. Kyllä meille pojille tuli äkki lähtö, kun hautausmaan puihin ilmestyi kuin tyhjästä suuri parvi outoja isoja harakoita, jotka nostivat hirveän metelin. Pääskynen kirkossa. Kittiläläisiä Martta-yhdistyksen naisia oli porukalla vierailulla Kemijärvellä juhannuksen alla. He osallistuivat sunnuntain Jumalan palvelukseen ja kirkko oli täynnä väkeä. Kesken Jumalan palveluksen kirkkoon lennähti pääskynen. Se teki useita kierroksia yhden kittiläläisen naisen pään yläpuolella ja lensi sitten pois. Koko kirkkoväki näki tapauksen ja ihmetteli pääskysen määrätietoista käyttäytymistä. Naisen mies oli kuollut edellisenä talvena. Nainen oli varma, että hänen miehensä kävi tervehtimässä häntä pääskysen hahmossa. Lahden kummitus. Lahden Samon kadulla toistui selittämätön koputus 3 viikon ajan lähes joka ilta. Koputus alkoi illalla 23 aikoihin ja jatkui pitkälle yli puoliyön. Varmistuttuaan koputuksen selittämättömyydestä Kalevi, talon poika, kutsui viranomaisia ja lehdistön paikalle. Vieraat istuivat pienessä 2 huoneen huoneistossa. Kalevi oli ulkona autossa poliisimiehen kanssa. Yhtäkkiä alkoi kuulua lehtien rapinaa, ikään kuin raskaat askeleet olisivat kulkeneet pihan poikki. Sitten alkoi koputus, jonka sekä sisällä että ulkona olijat kuulivat. Koputtajaa vain ei nähty sen enempää sisällä kuin ulkonakaan, vaikka talon ulkoseinä oli kirkkaasti valaistu. Seuraavana päivänä julisti eräs lehti etusivullaan: kuolleen kotona kummittelee, kirkkoherra ja poliisi kuuntelevat koputuksia. Tiettävästi poliisit aikoivat avata seinän, josta koputuksia kuului, mutta luopuivat ajatuksesta seuraavana päivänä pidettävien hautajaisten takia. Poliisi toimi rivakasti, sillä jo kohta saatettiin tutkimukset julistaa päättyneiksi. Tapaus, jota aluksi oli pidetty hieman epätavallisena kotirauhan rikkomisena, hahmottui poliisin katsannossa talon väen itsensä aiheuttamaksi.
Talon pojan Kalevin mukaan kummitus ei suostunut uskomaan poliisin tulkintaa. Ilmiöt eivät suinkaan loppuneet, vaan jatkuivat aiempaa monipuolisempina. Kummittelu oli nyt siirtynyt sisään, missä koputusten lisäksi pikkuesineet lentelivät iltaisin. Yölliset sepät. Kivenheiton päässä talosta, jossa asuin, oli paikkakunnan sepän paja. Palatessani kerran puoliyön jälkeen asunnolleni näkyi pajasta tuli. Ahjo säkenöi ja kaksi miestä takoa kalkutteli siellä ahkerasti. Kylläpä seppä Aapolla oli kiireitä töitä, kun yölläkin oli poikineen työssä. Ajoin pistäytyä turisemassa sepän kanssa, joka oli hyvä tuttavani. Lähestyessäni pajaa, valo sammui ja takominen loppui. Odotin tuokion, mutta kun ketään ei näkynyt eikä kuulunut, jatkoin matkaa. En ollut pitkällekään ehtinyt, kun pajassa syttyi uudelleen valo ja kalke alkoi kuulua. Lähestyin pajaa, mutta taas valo sammui ja kalke taukosi. Seisoin vähän ymmälläni. Tuntui niin kummalta, mutta sitten aioin kuitenkin mennä menojani. Mentyäni taas vähän matkaa, alkoi sama kalke ja valo ilmestyi ikkunaan. Mielenkiintoni heräsi. Luulin, että seppä Aapo piti minua pilkkanaan. Oli kenties nähnyt minun tuloni ikkunasta ja piloillaan sammuttanut valon. Päätin nyt mennä pajalle asti. Mutta taas sitä lähestyessäni valo sammui ja kalke taukosi. Menin ovelle. Se oli kiinni. Ja ulkopuolelle oli laitettu jykevänlainen ulkolukko. Kiersin ympäri pajan, kun ajattelin, että mahdollisesti sinne oli toinenkin sisäänkäynti, mutta sellaista en löytänyt. Tulin uudelleen ovelle ja etsiessäni asetta, jolla saisin lukon auki, sillä olin päättänyt ottaa selvän, ketä pajassa oli, löysin taskustani noin sormenpaksuisen poranterän. Mursin sillä lukon ja menin sisään. Sytytin lampun ja huomasin, että lampun lasi oli aivan kylmä. Pajassa ei ollut ketään. Ahjo oli kylmä. Vasarat ja alasimet olivat kylmät. Tarkastin joka paikan, mutta mitään ei näkynyt eikä kuulunut. Karhunkaatajan vierailu. Miesporukka oli syyskuun loppupuolella Lemmenjokivarressa Risusavotassa. Heidät oli majoitettu Kultalaan. Syyssateet olivat alkaneet. Vähän ennen puoliyötä ovi aukeni. Vesisateesta asteli sisään kullankaivaja, iso nahkareppu olalla. Miehet katsoivat yöpuulta tulijaa, joka heitti repun keskelle lattiaa, että jysähti. Reppu aukesi ja sieltä lensi karhunpaisti lattialle. Kullankaivaja kysyi miehiltä. Haluaako joku lämmintä karhunlihaa? Porukassa sattui olemaan virkaintoinen metsänvartija, joka ryhtyi kuulustelemaan kullankaivajaa. Olet ampunut luvattomaan aikaan karhun. Siihen kullankaivaja sanoi. Katoppa tarkemmin, mitä lihaa se on.
Metsänvartija meni tutkimaan lähemmin karhun lihaa ja reppua. Miesporukan silmien edessä karhun liha, reppu ja mies katosivat, ja koko porukka meni hämmästyksestä hiljaiseksi. Ulkona syyspimiässä ropisi kattoon sade. Nälkäisen matkalaisen kokemukset. Muuan kerjeläisukko näki kulkiessaan suuren komean talon. Hän meni taloon pyytelemään ruoka-apua. Talon emäntä antoi miehelle puoli leipää. Mies lähti tyytyväisenä kävelemään pois ja alkoi syödä leipänsä, mutta leipä muuttuikin hevosen kengäksi. Kummissaan hän kääntyi katsomaan taloa, mutta sekin oli kadonnut. Kummitus auttaa matkamiestä. Niemen kartanon torppari päätti kielloista huolimatta viedä heinäkuorman Heinun kylälle, missä hänen vanha äitinsä asui. Eräänä iltayönä, kun oli hyvä rekikeli, hän lähti heinäkuormansa kanssa matkaan. Ilma oli kurja ja lunta sateli tiheään. Alkumatkassa Ilomäen torpan kohdalla olevassa mäessä sattui niin hullusti, että heinäkuorma kaatui tiepuoleen. Olipa se harmin paikka. Torppari kiskoi kuormaa kaikin voimin, mutta eipä se vain noussut, vaikka hevonen veti minkä jaksoi, ja hän itse koetti parastaan. Yhtäkkiä kuului reen aisojen kolinaa. Liikkeellä oli toinenkin yökulkija. Hurjaa vauhtia kiiti alamäkeä mies hevosineen ja katosi pian. Torppari luuli, että siinä vietiin viinankeittokaluja ja vietiin kuormaa siksi piiloon. Hänen siinä kävellessään tuli vastaan oudon näköinen mies. Toivottaessaan hyvää iltaa, torppari ei saanut vastausta. Tuosta pelästymättä hän sanoi, voisinkohan saada apua heinäkuormani nostamisessa? Kun he tulivat kuorman kohdalle, tuntematon mies nosti yhdellä humauksella kuorman pystyyn, sanaakaan sanomatta. Ja katosi aivan kuin maa olisi niellyt hänet. Erinomaisen vahva mies, ajatteli torppari, ja alkoi katsella jälkiä ja ihmetellä, minne mies oikein meni. Ihmeekseen hän huomasi, ettei muita jälkiä ollut kuin hänen omansa. Missään ei näkynyt miehen eikä hevosen jalanjälkiä. Silloin, kun torpparin selkään nousi kylmät väreet ja kihosi hiki otsalle. Ei tämä olekaan tavallista. Hän tuumi ja kiirehti hevosineen ja kuormineen pois noilta kummittelevilta tienoilta. Aarteen hakumatka. Ryhälän Kimmonlammessa on piilotettuna aarre. Aarteen sai tietoonsa eräs kylässä asuva mies. Hän oli nähnyt unen, jossa hänelle sanottiin. Honkajoen talon eteisen nurkassa on jäätuura. Mene ja ota se. Kävele Kimmonlammen rantaan. Rannassa on väärärunkoinen koivu, ja koivun juurella istuu punainen koira ja katsoo järven selälle. Vaikka mitä näkisit tai kuulisit, älä puhu, äläkä pukahda. Mene vain rohkeasti rantaan.
mittaa 2 syltä siihen suuntaan, johon koira katsoo, ja hakkaa jäähän isonpuoleinen avanto. Hämmennä sitten tuuralla vettä, niin aarre nousee. Ota se, vie tuura paikoilleen, mutta älä puhu mitään. Kävele kotiisi aina samaan suuntaan katsoen, niin saat pitää aarteen. Mies, joka oli rohkealuontoinen, ajatteli, no, otan minä sen aarteen. Hän lähtikin heti, meni katsomaan, oliko mainitussa eteisessä tuura. Hän saapui Honkajoelle, löysi eteisestä tuuran ja alkoi astella se olalla rantaan. Saapuessaan lähelle sitä paikkaa, jossa aarteen neuvottiin olevan, hän näki koivun juurella rannalla koiran istumassa. Silloin metsästä alkoi kuulua rutinaa. Miehen eteen putoili turkin hihoja ja lepikosta tuli miehiä, joilla ei ollut päätä ja joilla oli turkki nurin päällä. Ne nykivät häntä takaa ja hokivat. Mies, mihis määt, mihis määt, mihis määt. Mies jo pelästyi. Hän käännähti kannoillaan ja juoksi henkensä kaupalla viemään tuuraa pois. Hän ei ole sen koommin uskaltanut yrittää aarteen nostoa. Veden emännän tapaaminen. Asikkalan Salon kyläläinen Sarvan Antti lähti eräänä keväisenä aamuna tapansa mukaan rysiä kokemaan. Hän soutaa vähän matkaa rannasta ja näkee ihmeellisen näyn. Veden emäntä pesee ja huuhtelee itseänsä luotokivellä. Antti huutaa voimansa takaa ja hattua nostaen. Hyvää huomenta, vedenemäntä! Tähän näkki vastaa. Annettakoon sinulle Sarvan Antti kaloja. Ja koska sinä minulle hyvää huomenta lausuit, ei sinun eikä sinun jälkeen tulevaisten pidä ikinä veden varaan joutuman. Näin on Antille ja hänen jälkeläisillensä tähän mennessä käynyt. Kuollut kyytiläisenä. Katilan isäntä ajeli iltamyöhällä kotiin kirkolta. Metsätaipaleella hän huomasi edellään jonkun kulkijan. Ja lähelle tultuaan tunsi tämän naapurikseen Majaniemen isännäksi. Hän ihmetteli, mistä naapuri tuli kävellen. Ja pyysi tämän rekeensä sekä tiedusti asiaa. Majaniemi ei vastannut. Ja vaikutti muutenkin hyvin vaiteliaalta, joten ajettiin äänettöminä. Katilan isäntä olisi saattanut naapurinsa kotiin, mutta tämä sanoi, aja vain pihallesi, kyllä minä siitä kävelen. Katila teki niin, ja kun hän seisautti hevosen, oli naapuri hävinnyt. Katila ihmetteli, kuinka naapuri nyt niin meni hyvästiä sanomatta. Mentyään sisään hän sanoi, Majaniemikin tuli reessäni, mutta en ehtinyt häntä sisälle käskeä, kun hän meni niin äkkiä pois.
Emäntä katsoi kummeksuen ja sanoi. Majaniemihän kuoli aamupäivällä. Ei hän sinun kanssasi voinut ajella. Katila ymmärsi kyydinneensä kuollut. Kitinojan kummitus. Eräänä pimeänä syysiltana meillä oli vieraita, Ylistaron Koskenkylästä sisarukset Liisa, Jussi ja Matti Koski. Olimme juuri kahvipöydässä. Vieraat ihmettelivät, mikä tuollaista ääntä ja tärinää aiheutti. Vaikea talonväen oli sitä selittää, koska eivät he sitä itsekään tienneet. Mutta kun kylälle levisi tieto näistä koputteluista, tulivat ihmiset, ainakin toiset, hyvin uteliaiksi. Niinpä eräänä syystalven iltana, kun lunta oli jo ainakin nilkkoihin, tuli kolme miestä tupaan, jossa jo nukkui joku. Yksi tulijoista oli kylän poliisi Lauri Kitinoja, ja hänellä oli mukanaan pari riuskaa nuorta miestä. Lauri sanoi. Tulimme tänne nyt sitä varten, että otamme koputtajan kiinni ja teemme siitä hommasta lopun. Talonväki totesi, että heistä olisi erittäin mieluista, jos miehet saisivat mysteerin selville. Kun oli jo ilta myöhä ja nukkumaan menoaika, väki kävi sänkyyn pitkälleen. Pojille annettiin nippu aikakauslehtiä luettavaksi, jos he kauankin joutuisivat odottamaan koputtajaa, kun sillä ei ollut mitään aikataulua. Keskelle lattiaa nostettiin pyöreä pöytä, jotta siitä olisi nopea pinkaista pihalle, kun aihetta ilmeni. Pöydän ympärille asetettiin kolme tuolia, joihin nuorukaiset kävivät istumaan. Sängyssä olijat olivat uneen vaipumaisillaan. Nopeammin ei ole sodassakaan nähty miesten ryntäävän korsusta ulos, kun nämä Kitinojan kylän miehet poliisin johdolla ryntäsivät pihalle. Eivät he kovin kauan siellä viipyneet, ei 10 minuuttiakaan, kun tulivat jo takaisin. Joka miehellä oli kourassa lamppu, ja sen valossa he olivat tutkineet seinän vierusta ja lähitienoota. Mitä näitte, heiltä kysyttiin. Heidän ilmeensä jo paljasti, että ei mitään. Kyllä nämäkin miehet ihmettelivät asiaa. Eivätkä he tai toisetkaan saaneet sitä selville. Koputtaja toimi senkin jälkeen niin kauan kuin siinä talossa asuttiin. Ihmeellinen kannel. Asuimme työtoverini kanssa tilapäisesti perheessä, jonka poika oli joutunut sairaalaan. Oli kuuma suviyö. Minun ei tullut uni. Rupesin kuulemaan kanteleen soittoa. Luulin, että toverini nukkui, kun siinä samassa hän kysyi. Kuuletko mitään? Kuulen. Mitäs sinä kuulet? Kuulen kanteleen soittoa. Tuo kannel tuossa lattialla sänkymme päässä, se soi. Nousimme ylös ja tarkastimme vielä radion. Se oli kiinni. Katsoimme kelloa. Se oli 4:15. Aamulla kerroimme talon rouvalle,
ja hänen miehelleen, mitä olimme kuulleet. Rouva alkoi itkeä ja sanoi. Kyllä minun poikani on nyt varmaan kuollut sairaalassa. Hän meni ja soitti sairaalaan. Sieltä vastattiin, että poika oli kuollut yöllä 4:15. Kantele siellä lattialla oli hänen leikkikanteleensa. Tottelematon aave. Isäni oli alkukesästä yöpynyt Rovaniemen narkauksessa. Hänelle tehtiin peti isoon pirttiin sivusta vedettävään sänkyyn, niin kuin siihen aikaan oli tapana. Yöllä hän heräsi siihen, kun joku hyppi pirtin orsilta lattialle. Sama toistui useita kertoja. Hän kuuli selvästi tömähdyksen ja askelia, kun joku käveli lattialla, ja askelten ääni häipyi leivin muurin taakse. Ketään ei kuitenkaan näkynyt. Aamulla isä mainitsi kahvipöydässä oudosta orsilta hyppiästä talonväelle. Pöytään laskeutui pitkä hiljaisuus. Sitten talon vanha isäntä sanoi. On se kumma, että se ei usko. Olen varoittanut sitä hyppimästä, kun on vieraita. Isoäidin koputtelut. Isoäidilläni oli tapana tulla vierailulle keittiön ovesta. Hänellä oli myös oma tapansa koputtaa oveen. Hän koputti 3, ja jos hänen mielestään ei avattu tarpeeksi pian, hän naputti uudestaan. Me totuimme hänen naputuksensa niin, että tiesimme varmasti, että mummu se oli tulossa. Kukaan muu ei naputtanut sillä tavalla. Ja sitä paitsi juuri kukaan ei pyrkinyt sisään keittiön ovesta, kun kerran paraatiovi oli ihan vieressä ja siinä suuri ovikello. Mummo joutuu sairaalaan ja kuluu 2. Eräänä päivänä perhe on ruokailemassa, kun ovelta kuuluu mummolle tyypillinen koputus. Ovella ei ole kuitenkaan ketään. Takuulla se oli mummo, sanovat kaikki yhdestä suusta. Koputukset toistuvat vielä. Piha, jopa katu tutkitaan, mutta mummoa ei näy. Kaikki paikalla olijat kuulivat koputukset. Lapset laittautuvat nukkumaan. Osa perhettä on vielä keittiössä, kun keittiön ovesta kuului taas koputusta. Kukaan ei puhu mitään pitkään aikaan. Sitten Kuopus avaa suunsa ja kysyy. Mitä tää on? Miksi te olette niin kalpeita? Miksi ei kukaan puhu mitään? Miksi toi Vikikin tärisee kuin mikäkin? Mitä on tapahtunut? Miksi ei kukaan avaa ovea mummulle? Minä avaan. Eihän siellä tietystikään ole ketään.
Jälkeenpäin saatiin kuulla, että mummo oli kuollut samalla hetkellä, kun viimeiset koputukset kuuluivat. Kova sydäminen rouva. Eräällä papilla oli kova sydäminen rouva, joka ei antanut kerjäläisille eikä muille tarvitseville mitään. Hänen piikansa ottivat kuitenkin hänen tietämättään leivänpalasia ja antoivat ne kerjäläisille. Kerran tuli kerjäläinen ja rukoili lakkaamatta rouvaa antamaan hänelle pienen leivänpalan, ja hän saikin rouvan heltymään lopulta niin, että tämä antoi hänelle pienen leivän palan. Kerjäläinen alkoi siunata ja rukoilla häntä hänen jalkojensa juurella. Vielä kuoltuasikin muistat tämän hyvän työsi. Jonkin ajan kuluttua rouva kuoli. Kohta alkoivat pappilan siat laihtua, vaikka kuinka piiat olisivat niitä ruokkineet. Kun piiat valittivat papille, että siat laihtuivat, pappi sanoi: "Kyllä minä menen vahdiksi tulevana yönä, että saan nähdä, kaatavatko siat jollain tavalla ruokansa vai varkaatko varastavat." Pappi meni vahdiksi, niin kuin oli luvannutkin. Mutta kauhukseen hän sai nähdä, että hänen oma kuollut rouvansa tuli ja söi sikojen ruuan. Mikä sinua vaivaa, kun et paikoillasi pysy? Tämä on palkka siitä, etten antanut kerjäläisille mitään. Ja vielä suuremmassa vaivassa olisin, jollen olisi antanut sille kerjäläiselle, joka minulta ruokaa anoi. Sillä nyt hänen siunauksensa lievittää tuskaa. Levoton herätyskello. Eräänä loppiaisena minulla oli paljon tekemistä, kun talossa oli taas vauva. Minulla oli tapana sytyttää kynttilät loppiaisena, veljeni kuolinpäivänä, mutta nyt unohdin. Radiosta soi juuri toivekonsertti, kun hyllyllä radion päällä oleva herätyskello lensi lattialle. Ensin en ajatellut muuta kuin, että se oli ollut liian lähellä reunaa. Tyttäreni Eija nosti kellon takaisin radion päälle. Siitä se lensi heti uudestaan, matolle. Eija huusi, että kello lensi itsestään. Nostin kellon itse lattialta ja panin radion päälle, mutta taas se lensi alas. Katsoimme ihmeissämme toisiamme. Mutta silloin minulla välähti aivoissani, että oli Veikon kuolinhetki ja minulla soi tuollainen musiikki ja olin unohtanut kynttilät. Sammutin radion ja sytytin kynttilät. Sitten panin kellon paikoilleen. Se ei enää lentänyt. Langaton yhteys. Elettiin sota-aikaa. Nummelalainen puhelinkeskuksen hoitaja Toini saattoi työssä ollessaan soittaa miehelleen, joka palveli Laatokan rannalla sotilastukikohdassa. Pariskunnalle oli muodostunut merkkikieli, joka perustui yleiseen kehotukseen olla rupattelematta edes puhelimessa sotaan liittyvistä asioista. Tästä muistuttivat asemarakennusten odotushuoneiden julisteet, jossa isokokoisen ihmissuun sulkee munalukko ja teksti täydentää: "Varo, vihollinen kuuntelee." Eräänä kesäkuisena yönä Toini tunsi sisäistä kipua, joka oli kuin polttava neste. Hänen oli noustava sängystä kävelemään. Hän vilkaisi lapsiaan, jotka nukkuivat kaikessa rauhassa. Mutta kipu vain yltyi, eikä hän enää päässyt liikkumaan. Ja viimein siihen yhtynyt henkinen hätä oli salvata hengityksen. Parin tunnin kuluttua tuska yhtäkkiä lakkasi. Toini kuivasi hien otsaltaan ja nukahti tuokioksi ennen aamun askareita. Vähän ennen viittä hän lypsi lehmät
mutta sen jälkeen rauhattomuus ajoi hänet puhelinkeskuksen pöydän ääreen. Hän otti yhteyden miehensä tukikohtaan. Mies oli ihmeissään ja hämmästeli. Mistä kummasta sinä juuri tänä aamuna osasit soittaa? Mies kertoi sitten peiten nimillä, että siellä oli ollut kova taistelutilanne. Kellonajat täsmäsivät toinen tuskan hetkeen ja miehen vaaratilanteeseen joutumisen kesken. Tuska myös hellitti juuri sillä hetkellä, kun tilanne Laatokan rannalla oli ohi. Talvisodan kokemuksia. Talvisodan aikana Sallan rintamalla sotilaat ihmettelivät Korsussa, miksei vihollinen hyökännyt, kun heitä miehiä oli jäljellä enää mies siellä toinen täällä. Lappilainen uskovainen sotilas oli vartiossa samaan aikaan nähnyt valkopukuisen enkelirivin rintamalinjojen välissä suojaamassa suomalaisia. Kun mies vartiovuoron loputtua kertoi pojille merkillisestä näystä, Korsussa tuli hiljaista. Joku sanoi. Tässä on selitys, kun enkelirivi on suojaamassa, eipä siitä tulla läpi. Alttaritaulun ihmeet. Rovaniemeläinen miesopettaja käveli heinäkuun iltana juuri kirkon ohitse, kun hetken mielijohteesta poikkesi sisään ihailemaan taiteilija Lennart Segerstrålen vaikuttava alttaritaulua Elämän lähde. Kirkko oli tyhjä, ja miehen ympäröi syvä hiljaisuus. Hän istuutui penkkiin ja tuijotteli tuntureilta lähestyvää kirkastettua Jeesus Nasaretilaista. Ihmeekseen hän huomasi, että freskossa viittaan puetulle Jeesukselle ilmestyi aivan tavalliset farkut jalkaan ja pusakka päälle. Sitten Jeesus astui yli elämänlähteen ja käveli kirkon keskikäytävälle ja pysähtyi hänen eteensä. Jeesus lähestyi minua hyvin ystävällisesti ja luonnollisesti. Hänestä säteili ihmeellistä lämpöä. Hän katsoi minua ja sanoi, koeta kestää. Minä puistelin päätäni ja nipistin itseäni, sillä ajattelin, että olin nukahtanut kirkon penkkiin ja nähnyt unta. Mutta olin hereillä. Kuhamäen kummitus. Eräänä syksyisenä lauantaipäivänä Kuhamäen isäntä ja emäntä lähtivät Vehmersalmelle. Talon nuorempi väki jäi tekemään kotitöitä. Kaikki meni hyvin iltaan asti. Sauna lämmitettiin ja emännän töistä huolehtiva nuori Minija korjasi juuri illallisruokia pöydästä, kun nuori Pekka-isäntä juoksi alastomana saunasta tupaan. Saunassa kummittelee. Pekka otti haulikon seinältä, latasi sen ja kutsui koiran mukaansa. Mutta koira ei lähtenyt. Se vikisi ja pani vastaan, kun Pekka isäntä yritti raahata sitä ulos niskasta. Pelkeetkö sinä kummitusta? Isäntä jätti koiran paikalleen. Ulkoa ei kuitenkaan löytynyt mitään. Kun Pekka palasi tupaan, hän kertoi, että hänen kylpiessään oli alkanut tupsahdella kiviä saunan uuniin, ja ovi oli lompsahtanut auki aina, kun hän pani sen kiinni. Kun talonväki sammutti lampun ja rupesi nukkumaan, alkoi kuulua kuin vasaran lyöntejä päätyseinältä.
Isäntä Taavetti, joka nukkui vaimonsa kanssa kamarissa, tuli tupaan, jolloin lamppuun tehtiin taas tuli. Se auttoi. Mutta heti kun lamppu sammutettiin, Jyske alkoi taas. Koko yönä ei saatu nukuttua. Seuraavana iltana oli tuvassa jo parikymmentä uteliasta vierasta. Ja heti kun tuli sammutettiin, alkoi pauke kuulua. Kolmantena iltana oli väkeä noin 50 henkeä. Silloin muuan mies huusi: "Tulepas sitä tänne, äläkä tyhjää, Jyskä!" Mutta silloin tupsahti kivi hänen eteensä. Mies sieppasi sen ja heitti menemään. Samassa tuli jo toinenkin. Ja mies heitti senkin takaisin. Mutta kun tuli suuri, suunnilleen miehen pään kokoinen kivi, ei mies enää jaksanut heittää. Kivien heittelyn keskeyttivät äkkiä useat peräkkäiset lyöntiäänet. Iskujen kiihtyessä miehet aikoivat tehdä tulen lamppuun. Kun valot saatiin, iskut loppuivat. Mutta noin 9 jälkeen alkoi takominen uudestaan, vaikka oli lampussa valo. Vieraita oli paljon, joten osa miehistä istui päätyseinää vasten penkillä vierivieereensä, ja toiset muodostivat ulkopuolelle seinää tiheän ketjun seisoen seinää vasten. Siitäkin huolimatta seinää taottiin, ketään kuitenkaan vahingoittamatta. Seuraavana iltana tuli konstaapeli ja tarkasti kaikki paikat. Kun takominen alkoi, sanoi konstaapeli: "Poikas, papanit lyömä!" Mutta silloin tuli isku. Ja konstaapeli hyppäsi kuin pallo penkiltä ilmaan ja siirtyi ääneti toiselle puolelle tupaa. Kummittelua oli kestänyt viikon päivät, eikä talonväki ollut saanut lainkaan unta. Poliisikonstaapeli tuli vielä uudestaan tutkimaan kummittelua. Ulkopuolisia oli talossa kymmenkunta henkeä. Poliisikonstaapelin tullessa tupaan talonväki oli syömässä. Heti illallisen jälkeen sammutettiin tuli lampusta, jolloin Jyske alkoi. Konstaapeli sanoi: "Lähetäänpäs kahtomaan ulos." Useita miehiä seurasi konstaapelia, joka paljasti miekkansa. Miekka oikeassa ja lamppu vasemmassa kädessään ryntäsi ulos talon päätyseinän puolelle, mistä Jyske kuului. Seinä jyskyi, kun suuria kiviä lensi sitä kohti. Konstaapeli tarkasteli lampunsa valossa kiviä ja seinää siltä kohden, mihin ne äänestä päätellen olivat osuneet. Mutta kivistä eikä seinästä löytynyt pienintäkään rosua. Isoimmat kivet olivat miehen pään kokoisia. Pienempiä kiviä tuli vähän väliä, mistä, sitä he eivät tienneet. Kivet vain napsahtivat seinään, putosivat maahan ja jonkin ajan kuluttua katosivat olemattomiin uusien sataessa. Miehet palasivat tupaan ja alkoivat sytyttää tulta lamppuun. Mutta silloin alkoi Jyske kiihtyä. Valon syttyessä se heti lakkasi. Heti kun tuli sammutettiin, pauke alkoi. Konstaapeli istui peräseinäpenkillä nojaten seinään, jota aika ajoin pommitettiin. Kun iskut olivat hiljaisia, yksi ja toinen kiihdyttivät niitä sanomisillaan, jolloin lyönnit kiihtyivät. Silloin konstaapeli Lehtolainen taas sanoi: "Poikas, papanit lyömään." Kaikki rähähtivät nauramaan. Jyrähdys tuli niin äkkiä ja niin valtavana, että jokaisen naama meni totiseksi, eikä kukaan pyytänyt lisää. Isku oli niin ankara, että kaikki rakennuksen ikkunat helisivät ja seinät huojahtivat. Surupukuinen nainen. Ajelin vaimoni kanssa eräänä syyskesän perjantai-iltana kesämökille.
Viikon työtaakan jälkeen olomme oli vapautunut ja odotimme tulevia lomapäiviä. Ilma oli hieman kurja, vettä satoi. Yhtäkkiä näimme tienlaidassa Tapiolan kohdalla mustiin pukeutuneen naisen, joka viittoili meitä pysähtymään, nähtävästi haluten kyytiä. Pysäytin auton ja otin naisen kyytiin, kun satoikin niin. Hän oli menossa samaan suuntaan ja kävi istumaan takapenkille, siis minun ja vaimoni selän taakse. Aluksi keskustelimme jokapäiväisistä asioista ja matka jatkui hiljalleen pitkin Turun moottoritietä. Pian nainen kuitenkin muutti äänensävyään ja kysyi tiukasti: uskotteko te Jumalaan? Hieman hämmästyneenä sanoin: kiireisinä ihmisinä meillä ei ole ollut paljon aikaa ajatella sellaista, mutta emme ole kieltäneetkään Jumalan olemassaoloa. Nainen yritti käännyttää meitä ja aloi jo hieman hermostua. Takapenkiltä kuului: teidän pitäisi uskoa. Matka jatkui. Kun vaimoni vilkaisi takapenkille, hän huomasi, ettei siellä istunut kukaan. Auto ei ollut moottoritiellä pysähtynyt missään vaiheessa. Vaimoni järkyttyi tästä niin, että joutui shokkiin, ja hänet kuljetettiin sairaalaan. Mellastelua Matinkadulla. Eräänä sunnuntaina menin toverini kanssa Matinkadulla erääseen taloon, jossa asui tuttaviani. Sisällä istui joku vieras mies tuolilla ikkunan vieressä. Vähän aikaa siinä keskustelimme, kun kuului voimakasta koputusta. Joku koputti ulkopuolella ikkunaan. Vieras mies huusi leikillisesti: ei ovi ole siinä. Kohta koputettiin oveen. Vieras mies sanoi nyt: siitä ne paremmatkin vieraat ovat sisään tulleet. Nyt kuului koputus jo sisäpuolella. Vieras mies laski edelleen leikkiä. Mitäs asiaa vieralla on? Silloin alkoivat keittiön astiat lennellä pitkin lattiaa. Kyytiä saivat mukit, vesikauhat, pesuvadit ja kaikki, mitkä vain olivat irtonaisia tavaroita. Talon isäntä kehotti melun keskeltä menemään kamariin. Kamarin nurkassa oli urkuharmoni ja isäntä kävi soittamaan ja toiset lauloivat. Mekastus loppui. Mutta heti kun soitto ja laulu taukosivat, alkoivat astiat lennellä. Isäntä muisti, että keittiön sohvan alla oli kaksi kirvestä. Jos se ne otti, oli hyvä päästä äkkiä ulos. Miehet juoksivat edellä ja emäntä perässä pakoon lentäviä esineitä. Yksi muki osui emännän selkään, ja toinen hipaisi minua sääreen niin, että siinä oli musta viiru kuukauden päivät. Sitten kun kaikki irtonaiset tavarat olivat ulkona, mellastaja nauroi kuin harakka. Marttiinin kummitus. Tammikuun 12. päivänä vuonna 1885 alkoi Ylöjärven kuntakokouksen puheenjohtajan ja entisen opettajan Efraim Marttiinin torpassa kummitella. Torpan kolme asukasta huomasivat, että esineet alkoivat liikkua selittämättömästi. Ilmiöt tuntuivat keskittyvän kuolemansairaan piikatytön Emman ympärille. Sanomalehtien kirjoittelu houkutteli paikalle niin paljon väkeä,
että Efraim isäntä katsoi parhaaksi muuttaa joksikin aikaa Tampereelle, uteliaita pakoon. Monet paikalle tulijat olivat melkoisissa huviretkitunnelmissa ja rankasti juovuksissa, mikä yhdessä noituussyytteiden kanssa toi Martineille haasteen käräjille. Oikeudessa todistaneiden kokemusten pohjalta on koottu seuraavat Martinin torpan tapahtumat. Lopetettuaan tupakoinnin, muuan tupakoija pani piippunsa pöydälle. Samassa se singahti ilmaan näkymättömän voiman vaikutuksesta. Lukitusta ja aiempien samanlaisten tapahtumien johdosta lujalla nuoralla kiinni sidotusta pöytälaatikosta viskautui ulos kaikenlaisia esineitä ja kirjoja laatikon vähääkään aukeamatta. Navettaväen tullessa ulos navetan ovesta pyöri oven linkku ympäri selittämättömällä tavalla. Tupaan tullessaan väki löysi pöydän alta kummallisia kiviä sekä isännän silmälasit, jotka olivat viskautuneet sinne pöytälaatikosta. Silmälasien sangat olivat osittain katkenneet ja ikään kuin palaneet. Paikkakunnan lukkari Lindell tuli torppaan laatimaan kummittelusta lehtijuttua, mutta koska tuvassa oli rauhatonta, hän siirtyi piharakennukseen. Melun hälyttämänä Lindell kiiruhti takaisin tupaan. Hän näki kaksiosaisen ruokapöydän kansien hakkaavan pöydän jalkoja vasten. Kun lukkari meni ja painoi polvellaan toista levyä, toinen löi entistä kovemmin. Pöydän sivut sidottiin ja varmuuden vuoksi vielä kiilattiin köysillä. Nyt levyt pysyivät liikkumattomina, mutta niiden välistä kuului puhkuntaa. Pöytä hypähti itsestään pari-kolme kertaa noin tuuman korkeudelle lattiasta. Eräänä iltapäivänä kolmen ja neljän välillä saapui tupaan vieraita. Tuvassa oli vielä valoisaa. Vieraista aitolahtelaiset isännät Emil Keso ja Simo Laalahti istuutuivat vierekkäin penkille. Juuri kun he olivat istuutuneet, singahti Laalahden kinnas Keson puolelle penkkiä. Silloin Keso sanoi Laalahdelle: "Mitäs temppuilet? Mehän juuri tullessa päätimme välttää tuollaista kujeilua." Silloin lensivät Kesonkin kintaat. Tarkkaillakseen tilannetta mahdollisimman hyvin, miehet istahtivat tuoleille keskelle tupaa. Äkkiä alkoi orsilta tippua päreitä Keson jalkojen juureen. Päreet putoilivat yksitellen tiukasti vieretysten kuin näkymättömän voiman yhteen sitomina. Ja kun ne tippuivat hänen jalkoihinsa, ne eivät liukuneet lattialla siihen suuntaan, mihin olisi odottanut, vaan jäivät liikkumatta paikalleen kuin salaperäisen voiman vangitsemina. Valekuollut. Rikkaassa talossa oli komeat häät. Hääaterian aikana morsiammen kurkkuun meni luun siru. Morsian meni heti tainoksiin. Toiset eivät tätä tienneet, vaan luulivat syyksi halvausta. Morsianta ei voitu enää mitenkään auttaa. Valmistettiin hautajaispidot. Sulhanen antoi kalliiden kihlojen, sormusten ja kaulaketjun jäädä morsiamensa ruumiin mukaan. Tämän saivat varkaat tietoonsa. Heti ensimmäisenä yönä hautajaisten jälkeen he kaivoivat haudan auki ja ryöstivät ruumiilta sormukset ja kaulaketjun. Sormus oli tiukasti morsiamen sormessa, ja siksi toinen varkaista nosti ruumiin käden ylös ja painoi jalallaan ruumiin kaulaa, ettei se kohoaisi, kun hän vetäisi sormuksen sormesta. Mutta nyt
tapahtui ihme. Ruumis alkoi liikkua. Varkaat olivat pyörtyä säikähdyksestä ja läksivät pakoon. Ruumis nousi ylös ja alkoi huutaa varkaiden perään pyytäen heitä tulemaan takaisin, että hän saisi puhua heille ja luvata heille palkkion siitä, että he olivat pelastaneet hänen henkensä, vaikka heillä olikin ollut paha tarkoitus. Mutta varkaat pakenivat kauhuissaan luullessaan ruumiin kummittelevan. Haudasta noustuaan ruumis meni kotiinsa ja lähetti edellään sanantuojan kertomaan, miten oli haudasta pelastunut. Kun varas oli polkenut ruumiin kaulaa, irtaantui kaulaan tarttunut luunsiru ja valekuollut pystyi taas vapaasti hengittämään. Rahavakka. Talon vanha isäntä tunsi kuolinhetkensä lähestyvän. Hän oli saituri ja oli säästänyt elämänsä varrella tuohivakallisen hopearahoja, joita säilytti vuoteensa pääpuolessa. Kun hän nyt tunsi kuolemansa tulevan, hän vaati väkeä lähtemään ulos. Väki lähti, mutta ukon kaksi poikaa katsoivat salaa ikkunasta, mitä ukko tuvassa hommaili. Luullen olevansa ilman näkijöitä, ukko aukaisi lattialuukun, asetti rahavakan aukosta tuvan lattian alle ja sanoi: "Oma käsi nostakoon." Sitten hän meni sänkyyn pitkäkseen ja kuoli. Väki tuli tupaan ja näki, että ukko oli kuollut. He pesivät ruumiin ja veivät paareilla riiheen. Pojat tahtoivat päästä käsiksi ukon rahoihin, joten he nostivat lattialuukun auki ja yrittivät ottaa rahavakan lattian alta ylös, mutta vakkapa ei noussutkaan. Tuvan lattian tasalle he sen saivat, eivät ylemmäs. Yrittivät noppia rahoja yksitellen, mutta eivät nekään nousseet. Silloin pojat muistivat ukon sanat: "Oma käsi nostakoon." He noutivat kuolleen ukon riihestä, asettivat käden rahavakalle ja nostivat. Rahavakka nousi ylös niin, että tomahti. Pojat jakoivat rahat, veivät ruumiin takaisin riiheen ja pitivät ukolle komeat hautajaiset. Sotilaan mandoliini. Oli kaunis kesäilta. Olin ainoa mies talossa ja hoitelin keittiössä ilta-askareita. Sotilassoittajana toiminut Matti oli joutunut sairaalaan Helsingissä. Hänen vaatteensa ja muut tavaransa olivat siistissä järjestyksessä ullakon naulassa. Siellä oli myös hänen mandoliininsa. Naisväki keskusteli salin puolella. Äkkiä ullakolta päin alkoi kuulua ihanaa, vienoa musiikkia kuin mandoliinin soittoa. Naiset ihmettelivät sitä ja avasivat ikkunan nähdäkseen, menikö tiellä joku, joka soitti. He katsoivat radionkin, kuuluiko soitto sieltä. Soitto kuului ylhäältä. Sitten naiset tulivat luokseni keittiöön kysymään, kuulinko minä. Kyllä. Kuulin musiikin selvästi. Kello oli 18 ja 20 välillä. Aamulla tuli tieto sairaalasta, että Matti oli kuollut edellisiltana samaan aikaan. Thank you.
Pelastus. Ounas-Pallastunturin välinen Suomen korkein tunturiselänne on maamme suosituimpia retkeilyreittejä sekä kesällä että talvella. Monilla reitin vaeltajilla on kokemuksia tämän vaihtelevan ja kauniin tunturijonon kurujen ja huippujen opastavasta luonnonhengestä, joka on auttanut vaaratilanteissa ja pelastanut ihmisiä menehtymästä tuntureille. Muuan sellainen tapaus sattui joitakin talvia sitten. Etelästä Lappiin lomailemaan tullut nuori pariskunta päätti huhtikuun iltana hiihtää Nammalakurun kämpältä yötä vasten Pallakselle, kun oli hieno kuutamo ja tavattoman kaunis tähti taivas revontulineen. Heidän jonkin matkaa hiihdettyään sää kuitenkin yllättäen vaihtui pilviseksi ja tuli sakea lumipyry. Näkyvissä ollut latu peittyi ja pariskunta eksyi pimeässä suunnasta. Voimat alkoivat ehtyä ja väsymys painoi yhä raskaampana. Nainen istahti suksien päälle ja alkoi epätoivoissaan itkeä. Silloin hän ihmeekseen huomasi, että suksien kärkien eteen ilmaantui outo valohahmo. Nainen lähti seuraamaan sitä ja mies hiihti perässä. Valohahmon opastamana pariskunta selvisi viimeisillä voimillaan lopulta aamuyöllä Pallastunturin hotellille ja turvaan. Törmäys porotokkaan. Vikajärven ja Kemijärven välillä entisen Hautalan kahvilan tienoilla makasi keskellä tietä yli 100 poron tokka ainakin 50 metrin pituudelta. Rovaniemeläinen, autoa ohjaava mies huomasi porotokan viime hetkellä ja parkkaisi mukana oleville. Nyt törmätään porotokkaan, pitäkää kiinni! Silloin tapahtui jotain täysin käsittämätöntä. Auto nousi aivan kuin ilmatyynyn varaan ja lensi useita kymmeniä metrejä porotokan yli. Autolle eikä poroille tapahtunut mitään. Mies pysäytti auton ja kaikki autossa olijat kävivät toteamassa, että porot makasivat tiellä edelleen täysin vahingoittumattomina. Mäkkylän kummitus. Eläkkeellä olevan konstaapelin August Heinosen taloon kohdistui parin viikon ajan selittämätön kivisade. Kiviä alkoi lennellä illan hämärtyessä ja heittely lakkasi kello 22 tienoilla. Leppävaaran poliisista oli talon ympärillä parhaimmillaan kymmenkunta miestä vartiossa, mutta heittelijää ei tavoitettu. Kivisade loppui aikanaan ja parin päivän ajan mökissä oli rauhallista. Sitten tapahtui uusi käänne. Selittämättömät ilmiöt siirtyivät sisälle. Talon asukkaat joutuivat todistamaan, kuinka esineet lentelivät torpassa ilman näkyvää syytä. Kerran lennähti lattialle kukkaruukku. Maria Heinonen nosti sen pöydälle, mutta kun hän kääntyi lähteäkseen, pöytä ruukkuineen päivineen kaatui kumoon. Taulut putoilivat seiniltä. Uunin luukut lennähtivät auki ja uunissa kuivumassa olleet halot paiskautuivat lattialle. Käsisaha ponnahti lattialle uunin solasta. Silitysrauta lensi emäntää kohti, osumatta kuitenkaan häneen. Myös esineiden lentely ajoittui iltaan.
Kummittelu tuntui keskittyvän talon tyttären Elisan ja hänen poikansa Martin lähistölle. Kerran kun Martti lojui lattialla lukemassa läksyjään, hyllystä sinkoutui täysinäinen kermakannu ja kaatoi sisältönsä hänen päälleen. Elisa oli keittiössä tiskaamassa, kun astiakaappi sai sellaisen iskun, että katkesi puolittain. Roikkumaan jääneestä yläosasta putosivat astiat lattialle. Kaikkiaan 4 kertaa hehkulamppu irtosi kattokruunusta. Sulakkeet kiertyivät itsestään irti sulaketaulusta. Kerran sulake irtosi sellaisella voimalla, että se singahti 3 metrin päähän vastapäiseen seinään. Toisen kerran sulake irrottuaan lensi kaaressa ulos sulaketaulun puoleisen seinän ovesta. Sulaketaulua korjaamaan kutsuttiin Malmin sähkölaitokselta asentaja Väinö Pakkanen. Hän näki, miten sulake kiertyi itsestään irti. Sähköasentaja Väinö Kanteleinen puolestaan näki kahvipannun kaatuvan liedeltä, sulakekopan kiertyvän auki ja sulakkeen lentävän kaaressa lattialle. Heinosten poika Ilmari kirjoittaa kummittelusta. Eräänä päivänä saapuessani tervehtimään vanhempiani oli tapahtunut jotain yllättävää. Ovet olivat yöllä avautuneet, vaikka ne varmasti oli suljettu illalla. Maitokannu, joka oli seisonut vesiämpärissä, oli noussut kaaressa keittiön nurkassa olevan korkean kaapin päälle. Sisareni poika Martti Rantanen oli istunut tuolilla, ja isäni oli antanut hänelle terävän puukon, jolla pojan oli leikattava kyntensä. Silloin oli kuulunut voimakas läiskähdys, ja samalla oli näkynyt kuin sähkökipinän aiheuttama välähdys, minkä jälkeen veitsen terä oli tullut käyttökelvottomaksi. Yöllinen leipoja. Savukoskelainen poromies heräsi valoisana kesäyönä ja näki oudon naisen pirtin pöydän ääressä leipomispuuhissa. Ainakin 10 isoa rieskaa oli odottamassa laudalla paistamista, ja nainen leipoi niitä kovalla touhulla lisää. Mies hieraisi silmiään toisenkin kerran ja sanoi: "No, kuka sinä olet, kun minä en ole koskaan sinua nähnyt?" Outo nainen ei vastannut mitään, vaan vilkaisi ihmettelijää ja katosi. Selitystä oudolle leipojalle ei löytynyt. Mutta poromies muisti isoisänsä kertoneen, että talossa oli tarjottu nälkävuosina aina vieraille ja kulkujätkille ruokaa, olipa heillä rahaa maksaa tai ei. Ehkä outo leipoja halusi muistuttaa anteliaisuudesta, joka nykyisellä talonväellä oli päässyt rapistumaan. Outo ryskääjä. Tämän tapauksen kertoja oli noin 60 vuotta sitten veljensä luona Yläpään talossa Kivijärven Jauhoniemen kylässä. Talon muu väki oli Tapanin päivän iltana kylässä, vain hän oli lasten kanssa kotona. Illalla pimeän tultua alkoi talon ison tuvan vintiltä kuulua liikettä, niin kuin painava ihminen olisi kävellyt siellä edestakaisin. Lapset pelästyivät suunnattomasti. Kävelyä kesti pitkän aikaa, ja viimein askelet muuttuivat ikään kuin hyvin raskaasti juoksevan henkilön askeliksi. Kun ryskeestä ei tuntunut tulevan ollenkaan loppua, mies otti lampun ja kirveen mukaansa, nousi varovasti eteisestä johtavia rappuja myöten vinttiin. Pelostaan huolimatta hän tutki vintin.
tarkasta etsimisestään huolimatta hän ei nähnyt jälkeäkään ryskeen aiheuttajasta. Mutta kun mies tuli takaisin tupaan, alkoi ryske jälleen. Vielä kerran hän kävi vintillä etsimässä ryskyttäjää taas tuloksetta. Mutta nyt vintiltä ei enää kuulunut ääniä. Aikaisempien asukkaiden aikana talo oli tullut kuuluisaksi kummituspaikaksi. Rienaa ja kummitus. Eräänä pyhäaamuna joulukuun alkupäivinä naulaili Mynämäkinen Lauri Rautio ilmoituslappuja eri paikkoihin pitäjässä ja tuli niin sanotulle Kilanmäelle. Siellä hän kuuli kerrottavan omituisesta ilmiöstä, joka rienasi sanotun mäen Salmisen torpan huoneissa ja pihalla, joten hän päätti ottaa asiasta selvää. Kun Rautio saapui pienelle torpalle, hän havaitsi, että portaat olivat kastuneet ja jäätyneet. Hän aukaisi tuvan oven. Ja näki, että torpan 70 vuotta vanha isäntä kokoili perunoita, joita oli kierinyt sinne tänne ympäri tupaa. Ja lattialla oli suuri läiskä vettä ja sen päällä sammuneita hiiliä. Isäntä selitti sekamelskan syyn. Tein tulen hellaan, kun aion keittää perunoita. Asetin perunat ämpäriin pestäväksi, mutta yhtäkkiä kaadettiin ämpärini keskelle lattiaa, kuten näet, ja hellan alta puut ja hiilet päälle. Rautio pyysi miestä kertomaan muistakin ilmiöistä. Samalla sisään astui naapureita. Rautio meni pöydän ääreen, otti esiin paperia ja kynän ja alkoi merkitä kuulemiaan tapauksia muistiin. Yhtäkkiä pöydällä ollut suuri vaatemytty lensi keskelle lattiaa. Säikähtänyt Rautio nosti mytyn entiselle paikalleen. Ovenpielessä oli puinen pesupunkka, joka nytkähteli. Ja sen vieressä oleva tuoli alkoi liikkua keskilattialle päin ja palasi taas entiselle paikalleen. Sitten isäntä kertoi naapurien läsnä ollessa seuraavaa. Ensin kattolampun öljyinen sydän kohosi niin, että alkoi suuri roihu. Ostettiin uusi sydän, vaan ei se siitä asettu. No sitten vanha kello meni sekaisin. Sen viisarit alkoivat kiertää ympäri kovaa vauhtia. Astia hyllyltä lenteli lautasia keskilattialle. Isäntä otti loput lautaset ja pisti sänkyynsä patjan alle ja meni itse päälle makaamaan, mutta kuitenkin ne sieltä sujahtivat lattialle ja menivät rikki. Talon tytär oli sairaana kamarissa. Häntä hoiteli sairaanhoitaja, joka oli tuvassa keittänyt potilaalle hauteeksi pellavasiemenpuuroa. Kun hän ryhtyi ottamaan sitä pannusta, puuro ryöpsähti ympäri tupaa. Uunin päältä lensi lisäksi kylmennyttä hevosenlantaa. Kellarissakin lihatiinut liikkuivat. Kun lehmille vietiin vettä ja viejä laski täysinäiset vesisankonsa maahan avatakseen navetan oven, vesi olikin yhtäkkiä kaatunut tuojan jaloille. Näin siis kertoi isäntä. Kun Rautio alkoi tehdä lähtöä ja otti askeleita ovea kohti, lähti alussa jo mainittu pesupunkka häntä kohti, tehden kohteliaan kumarruksen ja asettuen sitten paikoilleen. Raskastekoinen ulkoovi aukeni itsestään, ja kun hän oli mennyt ulos ovesta, ovi sulkeutui itsestään. Rumat ukot. Talon tytär lähetettiin samanikäisen tyttökaverinsa kanssa asialle Savolaisen kauppaan Uuraisten kirkonkylälle. Matkaa oli 5 kilometriä.
Kun he paluumatkalla jo väsyneinä astelivat maantietä kotiniittyjen lähettyvillä, astui heinikosta maantielle kaksi hirvittävän rumaa miestä. Tytöt pelästyivät suunnattomasti ja alkoivat juosta henkensä edestä kotia kohti. Miehet seurasivat kuin varjot muutaman askeleen päässä takana, kunnes kotitiellä Pohjoismäen rinteessä katosivat. Kun talon miesväki palasi illalla töistä ja iso Juho astui tupaan hevosvaljaat käsivarrella, loikkasivat päivälliset rumat miehet Juhon kainalon alitse tupaan. Aikuiset eivät ukkoja nähneet, mutta tytöt näkivät. Samassa ukot muuttuivat yölepakkoja muistuttaviksi olioiksi ja lennähtivät ylös kattoorsille. Siitä illasta alkoi kaikenlaisten ilkeyksien ja kolttosten teko tuvassa ja varsinkin navetassa. Koko karja oli yöllä päästetty irti ja eläinten rehut oli sotkettu lannalla. Iso Juho leukot tekivät lystikkäitä kepposia. Juho valjasti ajokkinsa reen eteen ja meni sitten noutamaan tuvasta rukkasensa, ei muuta kuin käväisi vain tuvassa. Sillä aikaa hevonen oli käännetty pää rekeenpäin ja koko hevonen valjastettu takapää eteenpäin. Senkin nahkasiipi tuon se nyt teki, murahti Juho, ja valjasti taas hevosen oikeinpäin. Mutta kun hän heitti rukkaset valjastaessaan käsistään maahan, niitä ei kohta ollut missään. Sitten hän huomasi ne pistettyne pystyyn ruunan korviin. Vain lapset ja nuoret näkivät nämä hirvittävän rumat ukot muuttuneina milloin rumiksi akoiksi, milloin nahkasiipi yököiksi. Viimein Saarijärven suntio Johan Stenman pelotti ukot ampumalla tiehensä. Taivaallista musiikkia sairaalassa. Tavallinen kansannainen Torniossa oli vakavasti sairas ja teki kuolemaa sairaalan sivuhuoneessa. Illan pimetessä sairaalan hoitohenkilöstö kuuli sivuhuoneesta taivaallisen kaunista musiikkia. Hoitajat ja lääkärit menivät naisen huoneeseen ja ihmettelivät ihmeellisen ihanan musiikin kuulumista. Kuoleva nainen vastasi. Ei se mitään, mitä te kuulette. Mutta mitä minä näen? Vähän ajan kuluttua uskossa ollut nainen kuoli. Enteelliset koputukset. Lappilainen 50 oleva pariskunta vietti tammikuista koti-iltaa kaikessa rauhassa, kun ikkunaan koputettiin voimakkaasti.
Mies säikähti. Hän kuuli selvästi koputuksen, mutta vaimo ei. Mies meni ulos katsomaan, jättikö koputtaja jälkiä. Lumi oli ikkunan alla kuitenkin rikkumaton. Kun seuraavana aamuna vaimo heräsi, mies makasi vieressä vuoteella kuolleena. Outo sotilas. Aarne heräsi, kun hänen saappaansa kärkeä naputettiin. Laverin vieressä seisoi Onni, alikersantti, joka oli vartiovuorossa juuri ennen häntä ja jonka tehtäviin kuului herättää seuraava vartiovuorolainen. Aarne hyppäsi ylös ja pukeutui nopeasti. Onni pysäytti hänet korsun ovella. Kuule, ei kello ole vielä niin paljon, että sinun hukisi alkaisi, mutta minun oli kuule pakko herättää sinut nyt aikaisemmin. Aarne hieroi unisia silmiään ja katseli toveriaan vähän kummeksuen. Tuolla on niin omituinen tapaus, että oli pakko herättää. Oli talvisota, ja he olivat majoittuneet huoltojoukkojen korsuihin, jotka oli kaivettu riviin loivaan mäenrinteeseen pienen joen rantatörmään. Rinteeseen kaivetut korsut olivat turvallisempia, sillä tykistön ammukset eivät pystyneet möyhentämään niitä yhtä rankasti kuin tasaiseen maahan kaivettuja. Korsuja kunnostaessaan miehet olivat kuulleet, että täsmälleen samassa paikassa oli ennen heitä sijainnut naapurin eli sotamies venäläisen huoltokeskus. Aarne kuului huoltojoukkojen siihen osaan, joka joutui öisin suorittamaan vartiopalvelusta korsurinteen yläpuolella kulkevalla tiellä. Se oli tärkeä huoltotie, ja sen toinen pää oli etulinjassa. Aarne oli illalla heittäytynyt petilleen sen kummemmin riisuutumatta, sillä hän tiesi vartiovuoronsa alkavan iltayöstä. Korsussa kävi melkoinen tärinä kaverien kuorsatessa autuaasti. Nyt Onni oli herättänyt hänet tavallista aikaisemmin. Onni viittasi ulkona korsun katosta alkavaan rinteeseen. Päivällä jo osittain sulanut, mutta yöllä uudelleen jäätynyt lumi kimmelsi ja loi oudon valaistuksen. Tähdet tuikkivat tumman sinisellä taivaalla. Tuolla ison männyn juurella seisoo kuin vanja, venäläinen sotilas. Elä ihmeessä. Aarne lähti rinnettä ylös ja Onni perässä. Ja oikein oli vartiokaveri kertonut. Parinkymmenen metrin päässä heistä seisoi todellakin vihollisen sotilas. Nojaili kaikessa rauhassa isoon mäntyyn. Kaverukset seisoivat paikallaan ja tuijottivat sotilasta silmät suurina. Tilanne tuntui uskomattomalta. Minä olen kytännyt sitä jo tunnin, eikä se ole liikahtanutkaan, mitä nyt vähän päätään kääntänyt. No, voihan ihme. He pohtivat ankarasti, mitä tehdä. Se saattaa olla hullu, tai sitten se on voinut erehtyä seudusta ja luulee olevansa omiensa alueella. Niillähän oli aikaisemmin tässä töpinä. Yritetään ottaa se vangiksi. Enempää ei sitten puhuttukaan. Kaksi suomalaista sotilasta alkoi muodostaa mottia. Aarne lähti koukkaamaan puun taakse. Ja Onnin oli määrä lähestyä vihollista suoraan edestä. Aarne kompuroi rinnettä ylös, yrittäen sijoittaa jalkansa mahdollisimman usein pälvipaikkoihin, sillä saappaat pitivät jäätyneessä lumessa kovaa rahinaa. Päästyään noin 10 metrin päähän kohteesta, suoraan puun taakse, hän pysähtyi. Hän ei nähnyt enää miestä. Olisikohan tuo jäänyt kokonaan puun taakse vai luikkinut kauemmaksi?
Tässä saattaa saada kohta kuulan kalloonsa. Arne tupisi itsekseen ja palasi varovaisesti. Kuule, se lähti jonnekin. Eikä lähtenyt. Siinähän se haaveilee edelleen. Ja tosiaan, Arnekin näki taas puuhun nojailijan. Toverukset tunsivat kumpikin, että tapauksessa oli jotain hämärää, ja he päättivät lähestyä vihollissotilasta suoraan edestä. Mennään, kunnes se huomaa meidät, ja sitten karjaistaan täysillä, että rukiver. Päästyään rinteessä olevan suurenpuoleisen kiven taakse, he pysähtyivät jälleen tarkkailemaan. Nyt venäläissotilas näkyi aivan selvästi. Kumma kyllä. Hänellä oli yllään kesäpusakka ja päässään ruskea suikkalakki. Tumma nahkaremmi kulki hänen vasemman olkansa yli kiertyen alas uumalle. Ilmeisesti hänellä oli joko karttalaukku tai kiikarikotelo kyljellään. Arne tarkasteli sotilaan kasvoja. Naapurilla näytti olevan tummanruskiat silmät, mutta vieras ei katsonut heitä, vaan tuijotti hieman mietteliäin ilmein jonnekin kauemmaksi. Tunnelma muuttui silmänräpäyksessä selkäpiitä karmivaksi, sillä nyt Arne ja Onni aivan kuin yhdestä tuumasta tajusivat, että heidän edessään seisoi aave. Mies ei ollut todellinen. Ja niin miehet kohottautuivat seisomaan, sillä he tiesivät nyt, ettei tämä sotilas ainakaan ampuisi. Arnen mieleen kohosi ohje, jonka hän oli lapsena äidiltään kuullut, että aina kun näkee jotain yliluonnollista, on lausuttava rukoussanoja. Ja siinä samassa hänen ajatuksensa sieppasi merkillisellä tavalla vaimon kauan sitten hänelle opettaman islamin uskoisten rukouslauseen. Vaimo oli kertonut sen olevan Koraanista. Arne otti vielä pari askelta vierasta kohti ja pysähtyi. Sitten hän hiljaisessa, kuulakkaassa kevätyössä lausui: Bismillahin rahmanin rahim. Vaimo joskus sanoi, että suomennettuna se tarkoittaa Allahin armeliaan armahtajan nimessä. Arne ja Onni seurasivat silmät suurina, kuinka puuhun nojanneeseen olentoon tuli äkkiä eloa. Hänen silmänsä kirkastuivat ja kasvojen ilme suli nopeasti miltei onnellisen näköiseksi. Puun rungosta näytti erittyvän harmaata usvaa, ja olento katosi miesten silmistä. Mitä sinä oikein häpisit, kun sait sen katoamaan? Arne ei pystynyt vastaamaan. Sanojen vaikutus oli mykistänyt hänet. Pieni kylmän puistatus vain lipui olkapäistä alaspäin. Miehet palasivat hiljaisina. Onni meni korsuun ja Arne kapusi vartiopaikalleen. Kuoleman linnut. Perheen äiti oli sairastunut. Lasten leikkiessä tuvan portailla lensi siihen musta lintu ja räpytteli avuttomana siipiään, aivan kuin ei olisi kyennyt lentämään. Lapset huusivat isää, ja hänen yrittäessään tavoittaa lintua käsillään se pyrähti täysin terveenä lentoon. Se lensi lähimpään pihapuuhun ja jäi siihen. Isä ei uskaltanut ampua lintua, vaan he seurasivat sitä pitkin päivää ikkunasta. Illalla he huomasivat kauhukseen,
että lintuja oli ilmestynyt puuhun kokonaista 8 kappaletta. Lapset yrittivät häätää niitä pois, ja 7 lensikin läheiseen metsän reunaan. Mutta 8, ehkä se, joka oli ensiksi saapunut, ei lähtenyt ajamallakaan. Se istui oksalla ja katseli pienillä silmillään ikkunaa, jonka takana sairas äiti lepäsi. Samana iltana äiti kuoli. Lintu oli häipynyt kenenkään huomaamatta. Pian 8 lapsen äidin kuoltua kuoli hänen vanhin poikansa. Hautalan talon kummitus. Pappilan metsänvartija Juha Kivistö meni tapaamaan isojokelaista Armas Pajuluomaa. Hän pyysi Pajuluomaa kaverikseen viemään Frans Vuorista Hautalan taloon, jossa sanottiin kummittelevan. Vuorinen ei kummitteluun uskonut. Sanoi vain, että ei siellä mitään kummitusta ollut, hölympölyä koko juttu. Pajuluoma lähti Kivistön mukaan. He hakivat Vuorisen ja suuntasivat kulkunsa kohti Hautalan taloa. Talossa he myöhemmin paneutuivat makuulle. Pajuluoma ja Kivistö makasivat samassa sängyssä ja Vuorinen peräsängyssä. Kello lähestyi puoliyötä. Vuorinen vitsaili huoneen perältä. Siinä sitä oli poikain kummitukset. Hetken hiljaisuuden jälkeen rämähti. Niin kuin uunin pellit olisivat pudonneet lattialle. Uunin suuluukut avautuivat ja lattialle lensi tuhkaa ja kuului voimakas tohahdus. Vuorinen otti ison taskulampun ja katsoi uunin suuntaan. Ei siellä mitään näkynyt. Kivistö käski katsomaan pesään, mutta ei pesässäkään mitään näkynyt. Vuorinen istuutui sängyn reunalle. Äkkiä seinustalta alkoi kuulua haparointia, niin kuin olisi lakaistu, ja äänet rupesivat lähestymään Vuorisen nurkkaa. Kivistö sanoi Vuoriselle, katso vaan, ettei se vedä sulta peittoja lattialle. Vaan minä pidän kiinni. Yhtäkkiä ompelukone siirtyi Vuorisen sängyn viereen ja alkoi nakuttaa, niin kuin se olisi ollut sähköompelukone. Kivistö sanoi Vuoriselle, pane kätä siihen koneen kannelle, että minkä vaikutuksen se tekee. En mene panemaan. He sopivat, että Pajuluoma menee ja pistää kätensä siihen ompelukoneen pöydälle. Ompelukone pysähtyi heti. Nyt alkoi kuulua jyskytystä seinistä ja välikatosta. Vuorinen oli hiljaista poikaa. Kahden maissa yöllä jyskytys loppui. Kun miehet aamulla poistuivat talosta, Kivistö poikkesi ensimmäisenä omalle kotitielleen. Pajuluoma ja Vuorinen jatkoivat matkaa. Kun he vähän aikaa olivat kävelleet puhumattomina, Pajuluoma kysäisi Vuoriselta. Mitäs nyt sanot? Sanaakaan ei Vuorinen sanonut. Mennäänkös huomisiltanakin? Kyllä se oli viimeinen kerta, kun minä siinä huushollissa kävin. Yölliset kauhut.
Oli hyvin kirkas kuutamo yö. Menin käymään ulkona. Kun siinä pihalla seisoin ja pissiskelin, alkoi ilmasta kuulua heikkoa ääntä kuin linnun siiven viuhinaa. Vähitellen ääni koveni kovenemistaan kuin lähenevän lentokoneen moottorin ääni. Lumi rupesi pyörimään ympärilläni kuin tuulis päässä. Ääni kuului minun yläpuoleltani koko ajan. Minä kyyristyin kyykkyyn enkä uskaltanut katsoa ylöspäin, sillä minusta tuntui, että jos katson, niin se repii silmät päästäni. Lopulta ääni oli voimakasta kuin ukkosen jyrinä. Minä syöksyin kauhussani tuvan ovelle, mutta vaikka ovi oli hyvin herkkä, en tahtonut saada sitä mitenkään auki. Kapeasta raosta menin ryömimällä tupaan. Toiset heräsivät tähän. Äiti siunaili ja ihmetteli minun tuloani. Kun kysyin, kuulivatko he ulkoa minkäänlaista ääntä, kaikki vastasivat kieltävästi. En saanut unta koko yön. Niin voimakkaasti tapaus vaikutti minuun. Hemmilän kummitus. Eräänä iltana, kun ulkotyöt Hemmilän talossa olivat päättyneet, talon naisväki meni navettaan ilta-askareilleen, ja talossa työssä oleva vanhempi mies veisteli tuvassa jotain puhdetöikseen. Talon lapset leikkivät takan lähellä, jossa oli hernerokkapata kiehumassa. Mies oli selin lapsiin, joten hän ei nähnyt heidän puuhiaan. Yhtäkkiä rokkapata sinkoutui liedeltä hänen viereensä lastukasaan kumolleen. Mies luuli, että lapset olivat heittäneet padan nurin leikkiessään ja alkoi torua heitä. Mitäs te oikein meinasitte, kun tuon padan tuohon kaadoitte? Teidän on nyt syötävä joka pisara. Lapset selittivät, etteivät he olleet pataan koskeneet. Mutta mies ei uskonut, vaan jatkoi harmistuneena torumistaan. Silloin irtosi takan etuosasta tiiliskivi ja lensi suoraan miehen päähän. Siihen tuli iso reikä, josta vuoti kovasti verta. Nyt mies sanoi, etteivät asiat olleet oikein Hemmilässä, ja aikoi lähteä navettaan kertomaan, mitä tuvassa tapahtui. Samalla hetkellä naiset tulivat tupaan. He kertoivat, että lehmät olivat navetassa kauhean levottomia ja huusivat kovasti, niin että niitä ei saanut lypsettyä. He pyysivät miestä apuun. Mutta ennen kuin he ehtivät lähteä tuvasta, kaikki lehmät olivat päässeet navetassa irti ja menivät nyt häntä pystyssä kovasti ammuen niin lujaa kuin pääsivät ikkunan alitse kylään päin. Vilho Lahdentausta tunsi useita Hemmilän kummitustalossa käyneitä. Te Huhtalan pappa muun muassa kertoi tapauksen, joka oli aika huvittavakin. Hän kun oli siellä talossa, niin yhtenä iltana kun oli syöty, hän meni nukkumaan. Kumaan ylissänkyyn ja oli pikkasen aikaa ollut siellä, sanoi, että hän ei juuri ehtinyt nukkua, niin heiteltiin lehmäreisi. Palvattu lehmäreisi sinne sänkyyn. Hän kiitti siitä vähäsen vain ja
Ja tuota, oli pieni aika kulunut, niin heitettiin tupakkahuhmari. Sellainen, missä tuota vanhat miehet tupakkaa survo. Hän sanoi, että hyvänäpä täällä pidetäänkin, kun saa ensin ruokaa sänkyyn päin ja sitten vielä tupakkaa. Ja hän sanoi, että ei ollut kuin pieni aika, kun tuli jäinen vesisaavi niin, että he lähti sinne ja sanoi, että silloin hän paahtui. Hyppäs sieltä tasakäpäilee alas ja tuota tempas uuninpellit auki ja sanoi, että mee tuosta jo ulos, ette täällä aina jyllää. Varpuset hengenpelastajina. Sotarintamalla päivä oli melko rauhallinen. Vain silloin tällöin kuului yksittäisiä kiväärin laukauksia. Mutta yhtäkkiä kesken ruokailupuuhansa varpusparvi pyrähti pois ja kätkeytyi lähellä olevan halkopinon rakosiin. Mikään näkyvä tai korvin kuultava ei ollut lintuja säikyttänyt. Muuan sotilas arvioi niiden vaistoavan jotain. Hän sanoi majapaikan pihamaalla seisoskelevalle sotilastoverille. Nyt sukkelasti pois tästä! He suorastaan syöksyivät jauhosäkkikorsuun. Tuskin he olivat ennättäneet heittäytyä suojaan, kun keskelle pihaa tömähti granaatti. Se tuli kuin aave. He eivät edes kuulleet tavanomaista lähtölaukausta. Elleivät varpuset olisi vaistonneet granaatin tuloa, he eivät olisi olleet tätä tapausta kertomassa. Aamuyön kauhunäytelmä. Lomamatkalla Lappiin helsinkiläinen nuori pari ajeli heinäkuun 4. päivän aamuyönä kohti pohjoista. He pysähtyivät Saariselän Laaniojalla hiukan jaloittelemaan ja ihailemaan kesäyön aurinkoa. He nousivat tienkupeelle Jäkäläkankaalle nähdäkseen tunturimaisemaa laajemmin. Samalla mies kaivoi sepaluksen auki ja rupesi heittämään vettä. Silloin maailma repesi. He joutuivat dramaattisen ja kaamean näytelmän silminnäkijöiksi. Molemmat näkivät mäennyppylän takaa hiipivän esiin miehiä aseet kädessä ja ryhtyvän silmittömästi tulittamaan maantielle pysähtynyttä postiautoa. Autosta syöksyi ulos hätääntyneitä naisia, lapsia ja miehiä, jotka yrittivät suojautua ja pelastautua kuka minnekin tien toiselle puolen. Rytäkässä he erottivat piispan kaapuun pukeutuneen miehen yrittävän ryömiä turvaan auton alle. He kuulivat hänen viimeisinä sanoina rukousparahduksen. Herra armahda. Sitten näky hävisi. Ympärille levisi kesäyön hiljaisuus. Nuori pari säikähtäneenä ja järkyttyneenä ihmetteli näkyä ja meteliä. Vasta jälkeenpäin he kuulivat, että samalla paikalla oli tapahtunut sodan aikana 1943 heinäkuun 4. päivän aamuyöllä kello 3 aikaan venäläisten partisaanien tuhoisa hyökkäys Laaniojalla postiautoa vastaan. Väijytyksessä kuoli useita ihmisiä, muun muassa Oulun piispa Yrjö Augusti Vallinmaa, hänen ollessaan menossa piispan tarkastukseen Inariin.
Kiesin kummitus. Pakinoitsija Tiitus kirjoittaa Kiesin kummituksesta. Erässä talossa Mäntyharjun Valtolassa majaili viime joudun seudussa joitakin eri uskon lahkolaisia noin viikon päivät ja olisivat kernaasti olleet kauemminkin nähtävästi mieluummin koko ikänsä, ellei talon väki olisi lopuksi kyllästynyt heihin ja taluttanut heitä ovelle ja potkaissut heitä ahteripeiliin ja sanonut, että lahkolaiset ovat hyvät ja menevät nyt hiiden pisaan eivätkä tule koskaan enää takaisin. Mäntyharjun ja naapuripitäjien kanssa kertoo, että lahkolaiset tultuaan täten ulos riepotetuiksi ja ulkonaiseen pimeyteen heitetyiksi, olisivat kääntyneet vielä kerran taloon päin ja kohottaneet kätensä ja mananneet talon ja kaikki, mitä siinä oli, kivijalasta uuninpiippuun asti. Ja ilmoittaneet, että kyllä me vielä tämän kostamme ja kyllä te tämän vielä nahoissanne tunnette, te Belialin lapset. No, olipa tämän seikan laita kuinka tahansa, niin varmaa ainakin on, että viikon kuluttua siitä, kun lahkolaiset oli ajettu kilometritehtaalle, huomasi talon väki eräänä päivänä näkymättömän olennon kantaneen saunan kiukaan keskelle talon pihaa. Kun talon väki oli katsonut tätä ihmettä suu ja silmät auki, kantoi näkymätön kiuaskivet takaisin saunaan ja latoi ne siellä eri nurkkiin useammiksi pikkukiukaiksi. Suvaittakoon huomata, ettei tämä ole mitään keksittyä kaunokirjallista jännitysromaania, vaan täyttä totta. Siitä puhuu tällä hetkellä ei vain koko pitäjä ja kihlakunta, vaan koko se puoli Suomea Kotkaan asti. Ja me olemme nähneet asiasta aivan vakavia mainintoja materialistisen maailmankatsomuksen omaavissa sosialistilehdissäkin. Mutta jatkakaamme kertomusta. Kerran kun kummitus taas mylläsi saunassa, sanoi talon poika, että kyllä tästä nyt loppu tehdään ja latasi kiväärin kovilla panoksilla ja läksi saunaan. Saunan ovella hän jonkin verran pamppailevalla sydämellä tähtäsi sinne päin, missä kuuli kummituksen kupsehtivan ja kummituskin ajatteli, että jokohan tuo vietävä pamauttaa. Pamauttihan se. Mutta samalla kuuli poika näkymättömän olennon raivostuneella äänellä karjaisevan, ampuappas toisen kerran! Ja se aikamies poika ei ampunut toista kertaa, vaikka patruunoita olisi kyllä ollut, vaan peräytyi varsin kohteliaasti ja hyvässä järjestyksessä saunan luota ja meni sisään ja ripusti vähin äänin pyssyn seinälle ja rupesi nukkumaan ja veti peiton korkealle päänsä yli. Kerran päivällä luuli talon palkkapiika nähneensä sen haamun ja kertoi silmät pystyssä ja änkyttäen, että paholainen se on, sen ihon peite on karvainen ja ikenet olivat irvissä. Tätä selostusta ei kuitenkaan ole yleisemmin uskottu, vaan arvellaan palkkapiian peloissaan nähneen olemattomia. Aikansa saunassa oleskeltuaan ja metelöityään siirtyi Mäntyharjun kummitus talon asuinhuoneisiin. Se kantoi tullessaan pihasta havu ja isot läjät tuvan lattialle ja rupesi sitten häiritsemään talon väkeä kaikenlaisilla koiruuksilla. Kun esimerkiksi talon emäntä keskellä päivää kirnusi, niin heitti rietas kirnun emännän käsistä lattialle ja kirnuun ilmestyivät palvelijattaren törkyiset navettakengät niin, että voin tekeminen jäi sillä kertaa sikseen. Ja taas toisen kerran vähän myöhemmin, kun talon koko väki oli sisällä, ilmestyi voita lattialla ja kaksi likaista kenkeä hankasi sitä lattian pintaan. Silloin isäntä pelosta vapisten turvautui Raamattuun ajatellen, että jos Jumalan sana auttaisi, ja alkoi tärähtelevällä äänellä lukea sitä, mutta heti temmattiin kirja hänen kädestään ja paiskattiin nurkkaan, ja uunista alkoi tulla kiveä ja savea isännän silmille. No, mitäs tästä sanotte? Voitte näin matkan päästä sanoa sitä taikauskoksi.
Mutta menkääpäs sanomaan sitä Mäntyharjun valtolassa, niin saatte näkymättömästä, mutta erittäin anteliaasta kädestä vasten pläsiänne savea ja poroa ja ryöttöisiä navettalapikkaita. Kirkkomaan väki liikkeellä. Tämä tapahtui Ähtärin kirkolla 1800-luvun alkupuolella. Eräänä lauantai-iltana kulki Räsäkalle kotiinsa Hankolan taloon kirkon ja hautausmaan sivuitse. Lyhyt matkahan siitä olikin Hankolaan. Hän näki kotinsa saunan tutunomaisesti lämpiävän lauantai-illan kylpyä varten. Savu tuprusi ulos raollaan olevasta ovesta. Silloin heräsi Räsäkallessa hänen luonteelleen ominainen vekkulimaisuus. Ei ole tietoa, oliko hän tuona lauantai-iltana juovuksissa. Hän huusi suurella äänellä kasvot hautausmaalle päin. Nouskaa nahkasuut kylpemään! Lieneekö Kalle leikkiin ryhtyessään aavistanut? Mikä seuraus oli hänen huudollaan oleva? Niin vain kävi, että samassa tuokiossa nousi kuin pilvenä väkeä Ähtärin hautausmaasta. Siinä oli nuorta ja vanhaa, kaikenikäistä ihmistä, ukkoa ja akkaa. Kaikki olivat uhaten tulossa sinne päin, missä Kalle oli. Kallen valtasi kauhistus. Hänen sielussaan nousi ankara itsesyytös. Pahasti tein, kun rikoin vainajan rauhan. Jumala armahtakoon minua kurjaa. Hädissään Kalle lähti juoksemaan. Taaksepäin katsahtaessaan hän huomasi tuttuja olentoja vainajain parvessa. Juokse ristiin riivatulle, huusi muuan tuttu vainaja. Siinä oli maantien varressa kynnyspelto, joka tietenkin oli montakin kertaa kynnetty ristiin. Kalle ymmärsi, että ystävällinen vainaja halusi hänen juoksevan sinne. Sinne hän juoksikin ja katsoi. Vainajat pysähtyivät juoksustaan, eikä kukaan heistä enää uhannut Kalle parkaa. He jopa kääntyivät takaisin haudoilleen päin, ja sinne he sitten häipyivätkin Ähtärin hautausmaahan. Silloin vasta Räsäkalle uskalsi tulla pois kynnöspellolta ja mennä kotiinsa. Hänen hämmentynyt ulkonäkönsä kauhistutti kotiväkeä, eikä hän pitkiin aikoihin saanut sanaakaan suustaan. Mutta sitten toivuttuaan hän kertoi omaisilleen tämän tarinan. Sisimmässään Kalle vannoi, ettei hän enää ikinä, ei selvänä eikä juovuksissa, huudoillaan häiritse kirkkomaan väen rauhaa. Siksi perinpohjainen oli ollut hänen saamansa opetus.